uskon, että tämä tulee olemaan niin kuin videolle iso vuosi. Niin se, mikä on tosi tärkeää videon käytössä, niin se itseisarvo käyttää sitä, vaikka se on trendaava sisältömuoto, josta kaikki puhuu ja jota kaikki haluaa käyttää. Kuluttajat on yhä vastaanottavaisempia yritysten sisällöille ja viesteille, kunhan ne koetaan relevanteiksi ja olennaisiksi ja viihdyttäviksi. 40% ihmisten mediakäytöstä kuluu erilaisten videoiden parissa. Me katsotaan enemmän videosisältöjä, kun me luetaan tekstiä, kuunnellaan radiota tai ollaan sosiaalisessa mediassa. Mä en usko, että enää tulevaisuudessa puhutaan TV:stä välineenä, jota katsotaan yhdessä. TV:hän on Total Video, eli puhutaan kaikesta siitä videosta, mitä ihmiset kuluttaa. Total Video on yksi semmoista isoista teemoista, jotka teemottaa Maikkarin ensi vuotta, ja me ollaan niin kuin koko talotasolla menossa vahvasti sitten Total Video-ajatteluun. 2017 video on MTVn sisäisissä prioriteeteissa ehdottomasti korkeammalla, kuin se on ikinä aikaisemmin ollut. Myös mainostajat satsaa yhä enemmän videotuotantoihin, koska se on se muoto, mitä ihmiset käyttävät. Me ollaan hyvin kokeneita liikkuvan kuvan tuottajia täällä Maikkarilla. Esimerkiksi mitä me pystytään tekemään on nimenomaan sosiaaliseen mediaan räätälöityä ilmiöihin liittyvää sisältöä asiakkaille, jota asiakkaat pystyy käyttämään myös vaikka omissa kanavissa. TV tehostaa hyvin muiden medioiden toimivuutta. TV ja netti-TV yhdessä on erinomaisen tehokas mainosväline. Vuodelle 2017 katsomolle on erittäin kunnianhimoiset kasvutavoitteet. Katsomossa mainonnalla voi oikeasti vaikuttaa. Sisältö on itse valittua, katselu on keskittynyttä ja mainoskatkot ovat lyhyitä. Ja viimeisetkin vihapuheet tulee loppumaan. Meillä tulee HTML5-player tuki kaikille moderneille selaimeille ja viimeisetkin puheet Silverlightista loppuun.